Minä olen katkera juoppo. Ja minä päätin lähteä sotaan. Sota, jossa ei olekaan ketään muita kuin minä. Mielikuvitus, jos sitä riittää, on suunnaton taistelukenttä. Ihminen pystyy raiskaamaan mielensä turmiolle kärsimättä todellisuudessa lainkaan. Aluksi. Mistään muusta minä en tiedäkään mitään, koska olen taidetta etsivä kärsijä erakko. Pystyn kuvittelemaan värikkäitä tunteita, voimistan täten surkeuttani elämästä nauttivien ihmisten valolla. Onko tässä tolkkua? Taiteen pitää satuttaa, ja sen kestääkseni annan tunteille matemaattisen itseisarvon. Positiivinen tai negatiivinen tunne on samanarvoinen, kunhan se ylipäänsä on mahdollisimman vahva. Itse pidän enemmän negatiivisesta. Tämä ei miellytä. Paska kyrsii. Etsikäämme olemuksemme arvo geeniperimästä ja yhteiskuntaa rakentaneista sankarteoistamme, oletettaen, että ihmiskunnan selviytyminen olisi ensisijaista. Paskat! Arvon sitä, kuinka monta kertaa minä olen pannut perseeseen. Minua ei siis kiinnosta mikään niin kauan, kun olen tyytymätön. Arvojärjestys on täten siis turha ja kaoottinen. Ryyppääpä viikon putkeen ja toivon, että kuolisi. Välttämättömän fyysisen ja henkisen rappion matkalla olen törmännyt uuteen kysymykseen. Miten voi olla näin perseestä? Minun pitäisi lähteä vessaan, mutta koska sillä ei ole väliä, niin teen tarpeeni housuun. Naisen kosketuksen vaikutuskin taitaa olla jo liian myöhäistä. Olin hemmoteltu kakara, eikä nuoruuteni erakoituminen kulje sen kanssa käsi kädessä. Alettuuni ajattelemaan enemmän ja tekemään vähemmän. Asiat ovat menneet päin kaikkea muuta paitsi sitä. Lapsena uskoin vielä jonkinnäköiseen jumalaan. Teininä uskoin vielä ihmisiin. Nyt minä en usko edes paskaan, joka valoo lahkeestani pitkin kämppää. Elän tasapainoisen kaaoksen dominoivassa ilmakehässä. Juuri siellä, missä pitääkin. Mielikuvituksen rahaalla taistelukentällä, josta saan inspiraation luoda juuri sitä, mitä olen aina halunnut. Imeä sokeri mahdollisimman vahvoista negatiivisista tunteista ja tuoda se yleisölle mustavalkoisen sateenkaaren välein. Mutta statukseni kokeekin entistä suuremman inflaation, kun muu tekoterve ihmiskunnos olemukseni tuomisseen, arvostamatta täten edes työni hedelmiä. Minä olen katkera juoppo, ja kun minä herään, niin minä ryyppään.